Sitten jos vastapaino 86 kyselee sitä, että mitenkä Olli pärjää eduskunnassa, jos se itkee tästä jo. Se on sen ajan murhe, jos sen ihmiset sinne äänestää. Se ei ole meidän ongelma siinä mielessä, ennen kuin hänet on sinne äänestetty. Todennäköisyys siihen, että Olli sinne pääsee, on aika hyvin marginaalinen. Että se on, niin... se on joku ja pienäryhmää edustaja sitten vai? Ja itse henkilökohtaisesti veikkaan, että Olli ei varmaan ihan kauheasti välttämättä edes pärjäisi siellä.